tosiaan, eilen oli suunnitelmiin kuuluva viikoittainen hiilaritankkaus ja mulla on todella korkeat kalorit silloin niin kuin hiilaritankkauspäivänä. Ja sitten tosiaan koko viikolla mulla on niin kuin justiin sitten joku 1600-1700 kaloria, 6 kertaa 45 minuuttia kardioa, niin se tasaantuu tavallaan se keskiarvo, mitä mulla on kaloreita, niin se on lähempänä just jotain siinä niin kuin 2000-2100. Mutta tavallaan, että se syy, minkä takia se on jaettu tolle, että mä syön yhtenä päivänä enemmän hiilaria, niin siitä tulee enemmän hyötyjä kuin haittoja, mä oon huomannut nyt tällä hetkellä. Koska niin kuin, sen sijaan, että jos mä söisin tasaisesti viikolle jaettuna sen kalorimäärän, niin mulla olisi ehkä vähän helpompi, niin kuin silleen pikkasen helpompaa tavallaan niin kuin arkena ja pikkasen niin kuin vähemmän nälkä, mutta tavallaan sit mä saisin siitä niin kuin hiilaritankkauksen niitä hyötyjä. Ja mitä niitä hyötyjä on se, että sen sijaan, että mulla olisi niin kuin tavallaan tasapaksu reeni, niin kuin semmoinen fiilis ympäri viikkoa, mä joudun pikkasen enemmän hakeen itsestäni niin kuin tyhjinä reenipäivinä niin kuin sitä niin kuin jaksamista. Ja nyt niin kuin tavallaan hiilaritankkauksen jälkeen niin seuraavat 2, joskus jopa 3 reeniä, niin mulla on paljon energiaa, tulee todella hyvä pumppi. Ja ne niin kuin se 2 päivää niin kuin sen tankkauksen jälkeen on vaan niin kuin sillain, tuntuu, että ei ole niin kuin ollenkaan dietillä. Vaikka tavallaan kalorimäärä on sama, mutta mulla tulee niin kuin ainoastaan niin kuin silleen positiivisia vaikutuksia sitä hiilaritankkauksesta. Ja musta tuntuu, että se menee niin kuin tosi paljon enemmän myös niin kuin lihaksiin, pelkästään se glykogeeni. Se menee niin kuin oikeasti hyötykäyttöön. Mä en oikeasti tiedä niin kuin niin paljon niin kuin tavallaan sitä tiedettä tämän kaiken takana, mutta se toimii ja mulla menee kunto joka viikko tosi paljon eteenpäin. Ja kyllä mä mun mielestä on kiristynyt nuutti, vai mitä sä sanot ulkopuolisena kaverina? Kyllä mä sanoin, että toi menee aika hyvin jempulla eteenpäin. Ei siis niin ei oikeastaan paremmin voisi mennä. Että itse tein silloin omalla kisadietillä hyvin pitkälti samalla tavalla, mutta mulla ei ollut ihan noin usein noita täyttöjä. Mutta niin kuin Elven on mullekin sanonut monta kertaa, niin meillä on just vieressä toi yksi kolmas osapuoli. Mut joo, niin kuin Elmer sanoi, niin minkä mä oon huomannut myös silleen vierestä kattojana, niin sitä mentaliteetistä, niin sä ootat niin paljon sitä seuraavaa hiilaritankkausta, että ne viikot vähän niin kuin menee kuin itsessään, koska sulla on niin kuin koko ajan jotain vähän mitä niin kuin oottaa. Jos joka päivä olisi saman verran ruokaa, niin se tuntuisi varmasti todella paljon niin kuin puuduttavammalta. Yep. Tulisi just silleen, että ei hemmetti, niin pitkään vielä ilman ruokaa, mutta sitten sä nyt tällä hetkellä pystyt miettimään, että ensi tiistai, niin saa taas vähän enemmän syödä, niin saa niinku jotain, minkä takia sitä hommaa tekee. Ja että tavallaan niin kun, just toi saa niin kun sillä tavalla, että se on myös niin kun sille, että mä saan niin kun, fyysisesti mä saan tosi paljon hyötyjä siitä, että mulla on niin kun se tankkaus. Mä saan täydet lihakset, mä saan älyttömän hyvät treenit niin kun sen ison ruokamäärän ja tosi ison hiilarimäärän jälkeen. Mutta se on myös tavallaan nyt tässä vaiheessa, kun mulla on viikko viikolta ollut enemmän nälkä, koska mä oon enemmän ja enemmän laittunut ja mä oon enemmän ja enemmän niin kuin dietti on mennyt eteenpäin, niin joka viikko mulla on enemmän ja enemmän vaan semmoinen fiilis, että mä haluaisin syödä enemmän ja enemmän. Tai tavallaan, että mulla on niin kuin koko ajan vaan niin kuin, se tankkaus toimii vähän myös niin kuin silleen henkisenä tankkauksena. Justi, että saa niin kuin, saa pikkasen enemmän niin kuin ruokaa, koska mä kaipaan sitä ruokaa niin kuin silloin viikolla, niin sit silloin yhtenä päivänä viikossa mä saan niinku silleen henkisesti latautua vähän, että mä niinku syön ja se on niinku, tosi mä nautin niinku sitä syömisestä, mut sen lisäksi, että se on niinku silleen mulle henkisesti niinku semmonen hyvä päivä, semmonen niinku tankkauspäivä, niin se on myös niinku fyysisesti, että se niinku tavallaan vie tätä mun diettiä ja preppiä ja fysiikkaa koko ajan eteenpäin, et se on niinku tällä hetkellä me ollaan ainoastaan niin kuin nähty sitä niin kuin positiivisia puolia, minkä takia se on edelleen osa mun suunnitelmaa. Kisaa ennen, niin meidän on tarkoitus vielä niin kuin tankata todennäköisesti 2 päivää samalla tavalla. Mä saan olla vaan niin kuin tosi iloinen siitä, että mun keho on tosi vastaanottavainen niin kuin hiilihydraatille ja mun keho toimii todella hyvin ja mä kiristyn niin kuin kohtalaisen helposti. Toki mä niin kuin menen tosi alhaisilla kaloreilla, mutta sitten just niin kuin ottaa sen tankkauksen siihen niin kuin mukaan, niin se kokonaiskalorit, niin ei se ole niin alhaiset. Tosiaan nyt tänään on rintapäivä ja käydään läpi tää niinku rintareeni kokonaisuudessaan. Tässä on olkapäitä ja ojentajia myös. Mä en tiedä, nyt mulla on tämmönen niinku oversize teepaita. Mä oon nyt tykännyt käyttää tämmösiä niinku tosi niinku peittäviä vaatteita salilla ja sitten niinku vasta treenin lopussa niinku paljastaa itselleni niinku sen, et niinku tavallaan, koska se pumpit on niinku ihan erilainen fiilis tulee nyt, kun näyttää oikeesti silleen kirjaimmat, että niinku on niinku sellainen verisuonet tulee paljon paremmin näkyviä tälleen.
että mä aina niinku ootan sitä pumppia. Varsinkin nyt niinku tälleen tankkauksen jälkeen, niin mä otan muutaman eka 3-4 liikettä paita päällä ja sit otetaan pumppukaveri pois ja mä näytän teille vähän miten kunto on mennyt eteenpäin. Ensimmäinen liike meillä on tänään sprinttireenissä vinopenkkipunnerus käsipainoilla. Vinopenkki on semmonen, tai ylipäätään kaikki punnerusliikkeet on oikeastaan ainut semmonen niinku reeni, missä mulla on pudonnut painot tän dietin aikana. Ja nyt meillä on 3-7 puokit, meidän pitäisi tehdä 3x10. Ja mä teen näin varmaan, mä tein viime viikolla, oli aika huono reeni. Mä sain mun muistaakseni 8 tai 9. Nyt mä aion tehdä näillä 10. Eli mä aion tehdä progressio nyt tähän reeniin. Ja kyllä mä uskon, että jos mä otan oikeesti kunnon sarjan, niin 10 mä teen. Jos sä tähtäät kaikin voimin, että sä teet 10, niin kyllä sä myös silloin teet 10. Mä teen 10 toistoa. Niin. Jos on ollut silleen teksää rankka sarja justiin, että mun pitää niinku ryhtyä jonkin sarjaan, niin mä oon itselleni teksää, mä oon antanut itselleni sen mahdollisuuden, että okei, että mä teen vähintään 5, mä sanotaan, että mun pitää tehdä 10, mä teen vähintään 5. Sitten kun mä pääsin siihen 5, niin okei, mä teen vielä toiset 5. Sillä lailla, että mä niinku annan itselleni sen mahdollisuuden, että mun on helpompi lähteä siihen sarjaan. Että mä annan itselleni sen mahdollisuuden, että mä voin lopettaa kesken, mutta mä en oikeesti lopeta ikinä kesken. Mä manipuloin itteeni. Se ei nyt tuu 10, kun Elmer sanoi, että tulee 10. Se on paska ihminen, se ei voita kisoja. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah. Se oli progressio. Se oli progressio, mieti kisadietillä 2 weeks out. No oikeesti varmaan 10 kiloa vähemmän mitä mä tein jo 3 kuukautta sitten. Ei me puhuta siitä. Train harder than last time. Ei, että train harder than 3 months ago. To go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing. And all the glitz and the glam and the fashion. In all the pandemonium and all the madness, there comes a time where you fade to the blackness. And when you staring at that phone in your lap, and you hoping but them people never call you back. But that's just how the story unfolds. You get another hand soon after you fold. And when your plans unravel in the sand, what would you wish for if you had one chance? So we're playing up. Seuraava liike. Vinopenkin jälkeen meillä on pystypunnerus laitteessa. Me käytetään tänään tämmöstä Gymlekon laitetta. Tää pystärilaite on sanoin, että Hammer Strengthin jälkeen on toisin paras pystärilaite. Yep. 3x8 tässäkin. Viimeisenä tuo 3x10 tehtiin pystärissä, anteeksi vinopenkki, mutta 3x8 pystäri. Ja sen jälkeen tehdään ylärintaa lisää. Sorry I'm late, I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I switch my flight. And I'll be right back at it by the end of the night. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now. Oli 10,5. Ja vaikka mä sanoin, että tehdään 3x8, niin jos mä teen 8 ja musta tuntuu siltä, että mä voin tehdä vielä lisää, niin sä voit tehdä silleen, että sit se harjaa voi jatkaa. Sitä ei tarvi lopettaa siihen, koska vaikka sun ohjelmassa lukee, että tee määrä X, varsinkin nyt kun puhutaan niinku kehonrakennuksesta, niin vaikka se lukee, että tee 3x8, jos se paino on vielä kevyt siihen 8, tee niin monta kuin tulee. Yeah. Se voi olla semmonen, se on semmonen, tiiäksä, se on semmonen suunta. Yeah. Koita valita semmonen pano, millä todennäköisesti saat 8. Jos sä teet enemmän, sä teet enemmän, jos sä saat vähemmän, sä teet vähemmän. Sit sä muutat sitä painoa sen jälkeen. Mä todennäköisesti pidän tämän painon, kuitenkin sä otat 2 sarjaa. Ja teen vaan niin monta kuin tulee. I'm hoping we can make some wishes out of airplanes. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now, wish right now. Mä lupaan, tää on viimeinen liike ja sen jälkeen mä otan pumppukaverin pois. Tällä kaverit alkoi keulimaan, mutta mä sanon, että hyvää kannattaa odottaa. Mä tunnen, että mulla on ihan hyvä pumppi. Mut mä tarvin vielä pari liikettä vielä. Tarvit pari liikettä? Muutama liike ja sit mä otan. Okay.
viimeinen liike, minkä jälkeen tää pumppukaveri otetaan pois. Ja täytyy sanoa, että niinku reenin aikana, työntävien reenin aikana, ensimmäisen pumpin tsekkaaminen, se on niinku, sä et halua tehdä sitä liian aikaisin. Koska tiiäksä se, ne pitää olla semmonen wow-efekti. Jos Elmer ei voita noita kisoja, niin kyllä se voittaa. Ei, siinä on muuta mahdollisuutta. Ei, no, ei mitään muuta mahdollisuutta. Jos sä oot tulossa tänä syksynä Classic Fysiikkiin NFE:hen kilpailemaan, niin olen pahoillani. Joo, ei oo. Kiva, kun te pistätte pienet paineet nyt. Ei oo mitään paineita. Mitä jos mä häviän? Et sä, ei tommosella fysiikalla pysty häviämään. Ainakin kun livenä näkee, niin ihan sairas. Ei pysty. Ei mitään paineita. Ei mitään paineita. Onpa kiva lähteä pronssimitali kaulassa sitten. No mut sä et ite näe kuinka hyvältä sä näytät. Ja kuinka niinku... Se on niinku... Musta tuntuu, että sille ite sokaistuu tässä nyt. Niin sokaistuu, koska sä ite katsot ittees joka päivä, niin et sä näe sun omaa kehonkuvaa. Niin. Mut se, kyllähän se on niinku kun muut näkee, varsinkin kun mä en nähnyt sua vitun pitkään aikaa. Niin nyt kun näkisit, niin... Mä ennen ajatellut, että me ollaan Elmerin kanssa aikalla samalla viivalla. Nyt mua käy vähän pituttaa, kun musta tuntuu, että toi menee vähän pahasti ohi. No niin. Oma kehonkuva selvästi vähän vääristynyt, koska säkin näytät ihan sairaalta. Sä oot isompi kuin kukaan. Nuutti, runkataan Anttia välillä. Ei mua... Antti, oikeesti! Hei. Ehkä me lopetetaan nyt tää toistemme runkkailu ja käydään vittu reenaamaan. With mine that is frozen by this cold, I can still recall what you want to hold.